mulla on vieläkin 5-3. Tää ei vaan ikkä 5-4. Käveleekö se sun kello ollenkaan? Kyllä se tässä ranteessa pyssy. No niin, on mullakin 5-3. Tuo 5-4 on sellaisen, pitäis lähteä tuo. No nyt vaihtuu 5-4. Vittu, kalko nokkakin vuotta. Sekin vielä. Kusettaa ja nokka vuotaa ja nälkä ja... Sekin vielä. Hyvin mennä. Ja mua väsyy. Mutta menkää. Mitä tapahtui? Saitko sä kaikki koun? Sain. Elikkä 300 metriä, 90 vasuuri. Ja tuossa ennakko. Ja 90 vasuuri. Jostakin tulee vettäkin. Monta litraa tänne out. 700 metriä, 4-5 oikia. On kyllä urra. Joo. Ja tuossa ennakkomerkki. Ja tuolla 4-5 oikki. Tie suljettu, vittu. Ja tuosta oikealle. Ja vähän vasenta. Ja tuoltakin vasenta. Ei ne hätävilkut, näköjään vilkkuu edelleen. Joo. Ja tää saattaa sillä tietokoneella. Ja vasenta. Ja tuolta oikealle. Ja oikea. Ja tiputtaa oikealle. Ja sitten vasenta. Ja vähän oikea. Ja kolmi on vasemmalla. Oho! Katolla. Oikealta kiertää. 85. Tuolta oikealle lähtee kierrettä. Ja sieltä oikea. Ja vähän vasenta ja vähän oikea. Ja vasen perä. Ja vaan se tuolta oikea. Ja tuolta lähtee vasenta. Ja ennakko 90 vasen. Pikkusen oikealle nyt 90 vasen. Ja tuolta vasenta. Sehän rusahti pahasti tuo vai? Musta panna kytkin. Ai niin jo. Oikealle. Johtuisko se siitä? En tiedä. Ja hän latkaa oikea. Sitten heti vasen. On melkoiset ura. No. Tuolta vasenta. Tää lähtee ohi. Oikealle jo. Ja sitten heti vasenta. Ja tuosta oikea. Ja ennakko takavinkkeli oikea. Oikea takavinkkeli ja tuossa näkyy. Ja tuolta lähtee oikealle. Joo, en painanut vissiin kytkintä ihan pohjaan äsken kovaa. Niin oli. Ja siitä oikea jatkaa. Ja vieläkin oikea. Ja edelleen oikealle. Vähän syrjemmälle tuota. Niinpä. Se lähtee, lätsko vasenta. Joo, vasenta. Se on tässä se Junttilan paikka. Aha. Missä se kaato viime vuonna. Joo. Tuolta lähtee... Eikö olikohan tässä? Oikealle. Ei joku vasen. Vasenta, alas vasen. Tätä ne muistuttaakseni, että se oli alamäki. Joo, tässä se oli, joo. Ja tuota mäen alta lähtee oikealle. Olisiko tässä tuolla? Sammu auto, kun jarrutin niin paljon. Joo.
Älä tuosta oikealle. Älä tuolta lähtee kiertää vasenta. Näyttää vähän pitempi vasen. Ja heti oikea. Saa vähän vasenta. Sitten. Let's go oikea. Joo, oikein. Tarkenee ainakin tällä auto. Joo, ja tuota vasenta. Tiputtaa alla, se lähtee sitten oikeaan jonkun matkan päästä. Täällä on halakoppi noin ulkona sitten. Vähän oikealle, sitten heti vasenta. Ja heti oikea. Ja vasen perä. Ja oikealle lähtö. Ja tuolta lähtee varmaan vasen. Kohta 90 oikea. On ennakko. Yes. Ja tuosta oikea. Siinä on ennakko, 90 oikea. Ja kohta heti perään 90 oikea. Tuossa on ennakko näkyy. Kertaa ensin vasemmalle. Ja tuosta 90 oikea. Tuota lähtee kertaa oikealle. Pakoputki se on mikä hakko. Pakoputki se paukka. Tää on oikea. Sitä lähtee heti vasenta. Siitä on vasemmalle. Oikealle. Tämä menee aika minusta. Aika oikealle, joo. Ensin mentiin vasenta. No tuossa oli se vasen. Joo. Tiukasti vasenta. Ja kolomio näkyy. Joo. Uusiampiakin kolomio. Nyt otti pohjasta. Niin joo. Vasemmalla 2 kolmiota kans. Tie lähtee oikea. Ja taas oikealle. Jahas! Ja nyppy. Menne se suoraan näköjään. Menne. Pari kilsaa maalla. Taas tulee nyppy. Onko tämä joku vasemmalla? Joku tuota sprinttipätkä, joka oli 8 numero tuossa. En tiedä veres. Tuota lähtee. Oikea. Oletko oikea? Kertaa juttaa peltotien reunaan. Mm. Tämä suoran jälkeen lähtee kertaa vasemmalle. Voi kertaa pitkänä. Joo, siitä lähtee vasenta tuolta. Onko nämä katsojien paikkoja, mitä on merkitty? En mä, voi olla joo niitä. Näyttää, että siinä oli. Ja tuosta heti oikealle. Reilu kilometri maalle. Tuolta vähän oikea, lähtee oikealle. Siellä on sakku. Joo, niin jo. Vähän tuosta vasenta. Maali ennakko ja vasenta kiertää. Ja vasenta kiertää edelleen. Ja maalissa nyt. Siellähän oli innokkaita tyttöfaneita. Olipa ihan kivaa tietä kyllä. Oli. Hiki tuli satana. Niin mulla. Eikö suuta vaan kuiva? Joo.